podcastin nimi on Jonnon Oksi ja tervettä. Tuloa uuteen videoon. Pari tai video aina on. Tänä on huhtikuun viimeinen päivä. Näin on. Joo. Mitäs tänään on? Aina ehkä pelistriimi, jos kerkeää. Tänään on livepäivä. Pitäisi olla. Ja joo. Ai niin, tänään on toi lättyskiiki ja tuekin. Nyt me ollaan hyvin tasoissa. 10-10. Joo. Vihdoin ja viimein. Juissi, alata. Sä et voi olla Coltonin kanssa. Mä luulin, että lättyskin ja kaikki muutkin jatuet jäin kesken, koska mä en pystynyt viikolla kirjautumaan sisään. Mutta nyt mä saankin jatkaa. Juissi, meidän olisi tarkoitus lopettaa. Joo, ei oo kertoo. Joo, tänään huhtikuun viimeinen päivä ja tänään pitäisi tulla 3 video Jonnoloks ja Jonnon raaka videolla. Pitäisi tulla vaan 3. Miksi tää kamera on epäs? Noin. Nyt on parempi. Tappelen noin kameran kanssa. Mut joo. Se on sitten moro. Tilaa kanavaa, niin et missä on mitään.